Tässä on Inkeen koulu. Rakennettu vuosina 52-53. Kun Kalle Päätalo oli kunnanrakennusmestarina Taivalkoskella. Koulun toiminta loppui 2012. Sen jälkeen tämä oli Inkeen kyläyhdistyksen harrastuskäytössä. Minkä jälkeen tämän osti ainakin lähteiden mukaan Stefan Nyman niminen ihminen hintaan 19 000 euroa. Minkä jälkeen harrastustoiminta täällä päättyi. Ja viimeiset vuokralaiset lähti täältä vuonna 2018. Tuo on hieno koulu. Tämä oli aikoinaan sellainen paikka, että esimerkiksi tämä rakennutettiin niin, että täällä vaadittiin ehdotonta raittiutta. Kurkistetaan vähän tuonne sisätiloihin. Komia rappaus. Komia rappaus ja oikein hieno kivitalo. Arkkitehtuurisesti ja muutenkin arvokas rakennus. Ja se on nyt päässyt aika karmeaan kuntoon, että tuolta sisältä höytii semmonen oikein vähän sellainen kuumentuneen, ei nyt mädän, mutta homeen lemu. Ja juuri se, mitä sanotaan, mummolan hajuuksi. Erittäin voimakas. Se on rakennuksen ympärilläkin. Kyllä sen puhelinlanka edelleen kulkee. Tässä on tätä pihan kasvillisuutta sitä aika runsaasti. Se on tämmöistä miehen mittaista röyhyä. Noita kelloja mä en nyt uskalla mennä diagnosoimaan mitä lajia ne on. Olisiko vuohenkelloja ehkä. Sitten on näitä liljoja, kulttuurikasveja toki. No tässä nyt näkee sen, että mitä tapahtuu 14 vuodessa semmoselle, mitä ei ilmeisesti huoleta lainkaan. Ja mennäänpä tänne jääkiekkoareenalle. Siinä on maali, miksi et lauo. Siellä päässä on myös jalkapallon maali. Täällä kasvaa tämmöistä pientä männikköä ja pajukkaa tietysti. Tämä on aika hyvässä kunnossa tämä maali. Mä vois vielä joku hakea tätä pois pihapeleihin. Tuo futismaali on kans verkkoavalle valmis. On siinä koivuja ja mäntyjä.
Tämä on mielenkiintoista tämä männyn kasvu, että tämän verran tämä mänty kasvanut, mutta mielenkiintoisempi tapaus on sitten tuolla koulun maton pieksämispaikalla. Ilmeisesti täällä on tuota kenttää on käytetty, koska tässä on tämmöinen polku. Räystäspääskykanto täällä on hieno uhanalainen laji. Jotakin hyvääkin löytyy. Täällä hyvin mielenkiintoinen juttu tämä mänty. Et se on kasvanut tuosta läpi. Hyvää vuoden kasvua on kyllä ollut tällä männyllä. Enpä rupia arvioimaan hänen ikäänsä, mutta alle 14 vuotta sen täytyy olla. Veikkaisin kuitenkin vähempää aikaa. Ja tässä on sitten tämä käsittääkseni asuntolapuolen. Tässä on ollut vaikea valuutyö. Valettu tämmönen kaareva laatto tähän. Missä on tuo parvekkeen suoja-aita. Tässä on sitten tuo asuntolaovi. Tuolta löyhyä semmonen. No joo, mä sanoin, että mikäältä löyhyy. Siinä on rappoosta, se on alkanut putoilemaan tuosta. Kukaan koria, ehkä koskaan. Siellä on savupiippu. Siellä on vielä tuolla päädyssä, koska sieltä on mua valokuva, joka Kalle Päätalon ryhmässä. Niin kun tämä pääty muurattiin, niin sieltä löytyy Kalle Päätalon seuran Facebook-ryhmästä löytyy tästä päästäkö tyypit on tuolla katolla harjakorkeudessa ilmeisesti jo lähes muuraamassa tätä rakennusta. Se on 50-luvulla. Vähän ikävää. Mutta tosi räystäspääskyjä täällä on kovasti. Se on sentään iloinen juttu. Tai minä tästä oikein hirveästi muuta iloista löydä. Siellä on jätetty paikalle. Kasvatit. Tämä ei muuten ole nokkonen. Tää näyttää nokkoselta. Tällä voi tehdä tämmösiä temppuja, jos ei joku tiedä tuolla. Jos joku luulee, että se on nokkonen. Siinä. Lasit on tietysti paskana tästä ja siinä on sitten puulevy takana. Se on siitä haljennut.
haljennut koko paska. Anteeksi. Siellä on leikkikenttä. Siellä on sitten huoltorakennus ja muutama sähkölehmä tai toloppa. Ja täälläkin on tämmöistä nuorta mäntymetsää. Ja koivikkoa. Vuorenkilpeä löytyy kans. Erittäin mielenkiintoinen on tämä kasvisto, mitä tänne on kasvanut. Täällä voisi varmaan joku dendrologi käydä vähän luutimassa paikkoja. Mutta itse olen päätellön lukija. Ja tämä paikka oli, Kalle kävi täällä kunnan rakennusmestarina niin melkoisessa roolissa. Siitä mä oon päätellön lukijoille tuttu ja siksi minä tämän videon kuvasin. Ja se päättyy nyt. Kiitoksia katselusta.